Sukupuoli vaikuttaa henkilön asemaan pelikulttuurissa ja elektronisessa urheilussa. Tässä puheenvuorossa kerron, miten tämä näyttäytyy erityisesti naispelaajien kohdalla. Suomessa käytännössä kaikki pelaavat, ainakin jotain ja ainakin joskus. Suomalaisten pelaamista mittaavan pelaajabarometritutkimuksen mukaan 98,2% suomalaisista pelaa jossain muodossa joskus ja 88,3% suomalaisista pelaa aktiivisesti, eli vähintään kerran kuukaudessa. Digitaalisia pelejä pelaa 78,7% suomalaisista toisinaan ja 63,6% aktiivisesti. Vaikka käytännössä kaikki pelaavat, jotkut ovat enemmän pelaajia kuin toiset. Tarkoitan tällä sitä, että tietynlaiset henkilöt sekä mieltävät itsensä että mielletään muiden toimesta helpommin pelaajiksi kuin toiset. Naiset mieltävät itsensä miehiä harvemmin pelaajaksi, vaikka pelaisivat yhtä paljon. Esimerkiksi yhdysvaltalaisen Pew-tutkimuskeskuksen Gaming and Gamers-tutkimusraportin mukaan suunnilleen yhtä suuri osa yhdysvaltalaisnaisista ja miehistä pelasi digitaalisia pelejä, mutta miehet kutsuivat itseään pelaajiksi yli 2 kertaa useammin kuin naiset, ja alle 30-vuotiaat miehet kutsuivat itseään pelaajiksi yli 3 kertaa useammin kuin samanikäiset naiset. Ylipäätään valkoiset, cis-sukupuoliset heteromiespelaajat mielletään ja mieltävät itsensä helpommin pelaajiksi kuin muunlaiset ihmiset. Adrian Chauvin tutkimuksessa marginalisoiduista pelaajaryhmistä, jossa hän haastatteli pelaavia naisia sekä sukupuoli-, seksuaali- ja etnisiä vähemmistöjä edustavia pelaajia, vain puolet haastateltavista identifioitui pelaajaksi, vaikka kaikki heistä pelasivat. Pelaajuus on siis kulttuurinen status, jonka saavuttamiseksi ei riitä, että vain pelaa. Siihen vaikuttavat myös monet sellaiset asiat, jotka eivät edes suoraan liity mitenkään pelaamiseen, kuten sukupuoli. Pelikulttuurin hierarkkiset rakenteet suosivat yksiä ja syrjivät toisia. Vaikka suuri osa pelaajista on naisia, naiset ovat pelikulttuurissa ehkä jopa suurin marginalisoitu ryhmä, johon kohdistuu sukupuoliperusteista syrjintää, häirintää ja verkkoväkivaltaa. Tämä korostuu elektronisessa urheilussa, jonka kulttuuria määrittää tutkija Emma Wittkowskin mukaan hegemonisen maskuliinisuuden, nörttimaskuliinisuuden ja urheilumaskuliinisuuden yhdistelmä. Naiset kohtaavat haasteita pyrkiessään sisään elektroniseen urheiluun, sillä heihin kohdistuu samanaikaisesti 2 keskenään ristiriitaista vaatimusta. Ensinnäkin naisen pitää omaksua se hegemonisen maskuliinisuuden, nörttimaskuliinisuuden ja urheilumaskuliinisuuden ideaalia seuraava kilpapelaajan rooli. Toisaalta hänen odotetaan myös erottautuvan siitä nimenomaan naispelaajana, mikä puolestaan toiseuttaa ja etäännyttää häntä siitä vaaditusta kilpapelaajan roolista. Tutkimusten mukaan elektronisessa urheilussa naiskilpailijoiden sukupuolta usein ylikorostetaan ja heihin liitetään ongelmallisia sukupuolistereotypioita. Kun naiset kilpailevat elektronisessa urheilussa, heidän ei nähdä edustavan joukkuettaan, vaan sukupuoltaan, riippumatta siitä, voittavatko he vai häviävätkö. Naiset, jotka pelaavat kilpailullisesti, striimaavat pelaamistaan tai osallistuvat elektronisen urheilun turnauksiin, kohtaavat myös sukupuoliperusteista häirintää ja syrjintää, jopa tappo- ja raiskausuhkauksia. Periaatteessa kaikilla pitäisi olla sukupuolestaan riippumatta yhtäläiset mahdollisuudet osallistua elektroniseen urheiluun. Monissa elektronisen urheilun yhteisöissä uskotaankin, että mikään ei estä naisia etenemästä lajinsa huipulle, jos he vain ovat riittävän hyviä pelaajia. Tutkija Christopher Paul kutsuu tätä virheellistä olettamusta pelimaailman myrkylliseksi meritokratiaksi. Meritokratia on uskomus, jonka mukaan kaikilla on yhtäläiset mahdollisuudet menestyä heidän lähtökohdistaan riippumatta, ja ne, jotka menestyvät, tekevät niin puhtaasti taitonsa ja tekemänsä kovan työn ansiosta. Elektroninen urheilu ei kuitenkaan ole meritokratia, sillä tiedämme esimerkiksi naispelaajien kohtaavan sukupuolensa vuoksi esteitä matkallaan kohti elektronisen urheilun huippua sen matkan joka askeleella. Jos nainen pelaa jonkun pelin kilpailullista ranked ladderia tuntemattomien kanssa
ja tiimikaverit luovuttavat koko pelin tai keskittyvät vain hänen sukupuoleensa heti kun tunnistavat hänet äänen perusteella naiseksi, tai jos nainen saa striimatessaan pelaamistaan koko ajan seksistisiä, häiritseviä kommentteja, tai jos korkealle rankingissa sijoittunutta naispelaajaa ei uskota naiseksi, vaan hänen täytyy todistaa taitonsa lisäksi myös sukupuolensa ja koko olemassaolonsa, niin hänellä tuhlaantuu ihan mieletön määrä aikaa ja energiaa pelkän olemassaolonsa oikeuttamiseen siinä skenessä, kun joku toinen voi vaan keskittyä siihen itse asiaan, eli pelaamiseen ja siinä kehittymiseen. Monet naiset eivät edes yritä, koska he eivät halua joutua jatkuvasti taistelemaan naisvihamielistä ympäristöä vastaan. Sukupuoli vaikuttaa siis pelaajan asemaan elektronisessa urheilussa ja pelikulttuurissa laajemminkin monin tavoin. Myös pelikasvatustyössä on tärkeää ymmärtää, miten erilaiset pelaajat tulevat kohdatuksi pelikulttuurissa eri tavoin, jotta erilaiset lähtökohdat voidaan ottaa huomioon, kun pyritään rakentamaan kulttuurisesti ja sosiaalisesti kestävää, syrjimätöntä ja kaikille avointa ja turvallista pelikulttuuria.